Roope Pakkanen, näyttää tällä hetkellä siltä, että TPS ei suostu mihinkään muuhun tällä kotikentällä kuin tekemään 4 maalia jokaisessa pelissä. Se oli nyt sitten KPV:tä vastaan 4, Jaroa vastaan 4, SJK Akatemiaa vastaan 4. Onko se niin, että kun te teette sen 4 täyteen, niin sitten ei tehdä enää? No siitä se vähän nyt vaikutti tänään. Ei tossa tokalla puolella niin paljon enää paikkoja tullut. En tiedä mikä siihen jäi. Ehkä me tyydyttiin sitten siihen. Mites toi ensimmäinen puoliaika? Te otitte pelin aika hyvin haltuun, että taas jälleen kerran nopea maali, 4 minuuttia ja 1-0. Joo, no se kuuluu nyt nykyään meidän taktiikkaa täällä kotoa, aina heittää se aikainen maali. Tuossa eka puolen aikana pelissä kuitenkin koko ajan oli se, että SJK piti palloa, se piti sitä palloa enemmän, mutta te kontrolloitte peliä kyllä sen näköisesti, että eihän niille annettu mitään saumaa. Joo, siis meillä pysyi pakka tosi hyvin kasassa ja sitten ei se haittaa, jos vastustaja pitää vähän enemmän palloa, jos me riistetään se siihen oikealla alueella, niin sit me ollaan tosi vaarallisia hyökkää vastaan, niin se käy meillä kanssa. 10. peli peräkkäin ilman tappiota, 6. peräkkäinen voitettu ottelu. Putki on tällä hetkellä aika makea. Kyllä, me ollaan keskitytty vaan aina seuraavaan yhteen peliin ja mennään siitä rataan. Tällä hetkellä sarjasijoitus on nyt sitten tämän voiton myötä 4. edellä on enää Ekenäs, IF, Gnistan ja MP. Onko tarkoitus mennä ohi? Kyllä, me keskitytään aina peli kerrallaan ja sitten otetaan maksimipisteet ja katsotaan sitten mihin riittää. Näin se on. Okei, kiitoksia Roope ja tsemppiä jatkoon. Kiitos. Yes.